Prohok toimitti APP:lle uuden maalauslinjaston. Tavoitteena oli pysyä aikataulussa, pysyä budjetissa, tehdä projekti turvallisesti ja laadukkaasti. Projektin malli oli kokonaistoimitus, eli Prohok vastasi hankinnoista, hankintojen kilpailuttamisesta, suunnittelusta, asennuksesta ja käyttöönotosta sekä tietenkin, mikä oli APP:lle todella tärkeää, eli turvallisuudesta. Prohok on ollut erittäin hyvä, jos katsotaan kokonaisprojektin toimitusta, eli projektin skouppaus, projektimateriaalien teko, sen projektimallin läpivienti on ollut erittäin mieluisa. Eli kaikki, mitä hyvästä projektista voidaan odottaa, on kyllä niin toteutettu. Ja sitten sekin, että jos asia ei meekään niin kuin pitää, niin ollaan kyllä uskallettu kertoa meille, että nyt on haasteita. Me ollaan saatu hyvää palvelua Prohokilta. Me ollaan myös tehty projektista sellaisia asioita, jotka ei alkuperäisessä scopeissa olleet. Muutokset on tehty ammattitaidolla hyvin, on löydetty hyviä toimittajia, on sitten oltu mukana aina joka muutoksessa. Että semmoista palvelua oikeastaan mitä tarvitaan, että me ei olla niin sidottu siihen määrättyyn scopeen, vaan jos tulee muutoksia, niin nekin toteutetaan. Prohok on kyllä huomioinut tässä meidän tarpeen todella hyvin. Ollaan pystytty rakentamaan semmoinen järjestelmä, haastava järjestelmä, mitä tilattiin, ja on mennyt smoothisti, kyllä sanoisin, projektin niin alusta loppuun. Ja se avoimuus, projektinhoito, niin se on tietysti tuottanut meille varmuutta. Prohok on ratkaissut ongelmatilanteet meillä aika hyvin. Että on aina löydetty ratkaisu, on haettu toimija, on haettu toimittaja, ollaan keskusteltu yhdessä, joskus on mennyt helposti ja joskus on ollut vähän haastavimpia keskustelua, mutta aina ollaan tultu hyvää lopputulemaa ja projektihan valmistuu ajoissa ja budjetissa, niin mitä muuta voidaan odottaa. Suosittelen Prohokin kanssa yhteistyötä, jos on isoja haastavia projekteja. Tyyliin se, mitä ollaan nyt tehty, että yli vuoden projektia, monen miljoonan toimitus, niin suosittelen lämpimästi. Seuraava projektia odotellessa. Oikeastaan, että kyllä se on tämä on semmoinen, mitä me halutaan jatkaa tulevaisuudessa, että meillä on toimittaja, joka auttaa meitä haastavien isojen projektien kanssa. On kyllä ollut erinomaisen mukavaa olla yhteistyössä Prohokin kanssa.